Nyt tullaan ryskää ihan. Kato tätä naamua. Hiljaa. Olin varma muutenkin. Mitä vittua? Eiks tää ees nauhoittaa? Nauhoittaa. Enkä helvetti päältä. Viljaus, kato. Ei ihan. Täällä on vaan vittu. Kato jo. Kuvaa nyt saatana! Ei siinä nousu mitään. Onhan! Taksun paska! Hetkesi! Vielä oot! Kato! Mitä? Älkää nyt hakkaa! Käsi! Miks? No, voi kuvaa nyt naamaa. Kuvaa äkkiä! Ai! Lisää jo! Jussi plus! Alperi, ota toinen käsi! Kykitellä! Hei! Kato! Vai? Vili kättää meikä! Vai paremmin! Kättele Alperi! Enkä helvetti. Ota! Alla puuta tää. Aivan! Vittu! Mene jo sinne päin! Kato jo! Ei kun oota! Siellä se pää, niin mä lähden! Joo! No anna se! Mäkin kuvaa! Eikä! Anna! Enkä vittu mun päältä. Missä se vittu pää on? Nouse helvetti. Onko se kamerassa? Se pää on! Töissä! Töissä! Sano jo tän kameralle saa. Sano jo. Aksopa! No mene helvetti mun päältä. Williams. No niin! Mitä vittua? Williams, siinä on se pää, eikä laittaa pitää liian. Sano jo terveistä tänne kameraan. Miten se myöhäsit vittu menkää? Täältä vaan tulee tää Jimi nyt sun päälle. No niin, moro. Tota ryskää vittu. Vois laittaa tänne Williamsin arreseen jotain. Williamsin perästä. Mitäs tavaraa täällä on? Kato, kuvaa jo. Kato. Kuvaa tänne. Kuvaa. Kato. Williams! Joo, toi Williams plus. Murder the English. Brothers come Tyyssi sun perse on paskas. Mitäs tavaraa täällä on? Tahtois vain tunkea jonkun Mikä tee on? Hyvä meininki. Peace and Williams! rock and roll. Kato I love you, man. Kato. Williams kerää. Anna se käsi tänne. Täs tulikin nyt hauskaa koppi. Alperi, toi käsi. Mistä? Tosta Ai toi. tää. No joo, anna jo. Williams käsipyllyssä. Se oli pause. Ei ollut. Oli. Herra Hyi helvetti! Aksopaks herra vaan! Ei voi. Ei, pää suoraan. Tuu paskaa hukkuu! Oisin paska! Hyi helvetti! Aksopaks! Vittu paska! Issin persen tässä.